Yli 300 aurinkoista päivää vuodessa eivät ole ainoa syy, joka tekee Kyproksesta nautiskelijoiden unelmakohteen. Täältä löytyy myös paljon hyviä ja jännittäviä ruokia sekä Välimeren parhaisiin kuuluva huvielämä. Kypros on läpi historian ollut monen vallan hallinnassa. Niinpä voit maistella saaren erilaisissa ravintoloissa ruokaa ympäri maailman. Iltaisin saaren lukuisat ravintolat ja tavernat ovat sekä matkailijoiden että kyproslaisten yhteisiä kokoontumispaikkoja. Pitkän rannalla vietetyn päivän jälkeen täällä on mukava rentoutua ja nauttia vieraanvaraisuudesta. Tyypillinen paikallinen ruoka on halloumijuusto, joko grillattuna tai öljyssä paistettuna. Kokeile myös saaren hyviä mesejä, erilaisia pikkuruokia. Meset tarjotaan usein suurilla vadeilla, josta koko seurueen on helppo maistella erilaisia herkkuja. Paikallisen viinin kanssa nautittuna saat niistä ikimuistoisen ruokaelämyksen. Vilkkaampaa viihdettä kaipaavalle on myös oma paikka. Ayia Napa saaren kaakkoisrannalla on oikea juhlijoiden pyhiinvaelluskohde. Täällä voi tuntea huvielämän sykkeen, joka ei koskaan sammu.